We standing on business. Party's great. Jonna Stella, miltä niistä tuntuu nyt, en halua edes ajatella. Käännä ylös alas vielä niinku hella. Sen jälkeen se mokaa niinku pajafella. Täältä copycats, Leimaa F, Joe Hennessy, iso fella. Tollasten toleroi, aja C2 Ssin kolaroi. 1 2 polaroi. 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 Pala. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, are you ready? Tätä kentällä on the fake. Stella sun ura on flux of gaze. Ei omi lyrics, niin lazy. Mä meen tyhmäks, mä meen crazy. Any hard ass the rip off the lady. Sä alat itkee, oot niinku lil baby. Ja niin menee vielä raidon niinku lil baby. Mua kiinnostaa vaan paperi, mua ei kiinnostaa feimi. Kuppilikainen, mission heesi, pistä sut solmuu senkin neiti. Et söisi vaikka kreepit. BBL, se on tosi siloinen. Faksun turvassa mä nappaan Glockin turvakaapista. Haistakaa vittu, otan sokan irti naatista. Tiisantit on ikuisia, me ollaan sirkoni, el piitä ja happee. Zero karvani, hedilaihri päällä. Ketogeensi, asun linnas taivaalla. Lähen laputaa, vituttaa teidän puheet. Lähtekää plis laputtaa, syliin tän biisi. Hokenkin alkoi taputtaa, lausoin tän laini. Lysö alku savuttaa, tää bitti heavenly. Lennän niinku E.T. All Black on pelottava niinku E.T. Teijä lainit tylsii, ne onko tekstit TV. Aiet on Industry Plant, näytä sun CV. Kanava 12, se on mun hima. Kello 12 alkaa, se ohjelma kiva. 92 sekuntia, mulla mun freak on. Pauseta hetkeksi, kun alkaa soittaa Freak Bob. Joe Hennessy heitti tarnan seinään. Ette ehkä sitä uskois, mut sil 1000% testot. Ette te tietäis tässä teitä rulaessat. Mun kokkaus butter chicken, teidän pastaa, jossa pestot bad food. Teidän naamat muuten bad mood. Teidän löyhkä paska, meidän tuoksu too good. Mun leuka linja vaan liian hyvä. Teitä katoin sanoo, ootte screwed kandidaat. Yhteen pahaju kandidaattien pohtinut tota riimiä. Tää mun Glocki on automaatti Nobelius Code puorsaaja. Rip Ahtisaari, sulauduin poikikseks.
Biffi Partisaani Joni, älä ihan vielä pause tätä biittiä. Anteeksi tuu käteen, mutta seuraavalla vitu friikki. Valehteli Jonna, pani sitä Pringles purkkiin 14 kertaa yössä, kunnes se kartonki alkoi tulvii. Vaka vanha Emming on teitä parempiin every way. Voin sanoa varmaksi, eikö säkeistön läpät ohi meni. Toka säkeistö piti höllää, on kato kiltein. 2 biisiä ulkoa silti paras säkeen kaikkein kiltein. Pull up kommandon ei pipoi. Lapset sanos kohti Travis täydellisyyttä hipoi. Barker, teitä tällä biitillä haukuun. Äänitettiin tää biisi, alkoi lyse olla paukkuun. Viitaniemen menos, Glocki menee laukkuun. Stella en tuu syömään, mieluummin kuolen kaasuun. Gassi hulles, overdosan tähän. Stella ja Jonna. Mulla ei oo tästä paha sanottavaa, et älä mitään sanottamaan. Mut sano vaan, et alkas omas tunnas pakattamaan. Ja toisilt mene parastamaan. En aloittais nyt tunteella. Kirjoitan tällä yön pikkutunneilla. Stella sumussa saivoin runteilla. Ja tätä tunnetta en pysty paikkaa hunteilla. Miks viet multa, kun en koskaan vienyt sulta? Sama beat, sama flow, kuulostaa tutulta. En polta spliffei, mut osaan antaa tulta. Mut en ala haukkuu, en oo Elsa, en oo Hulda. En tiedä mitä haluat multa. Onks psykopaatio julma, joilla tapahtuu taas murha? Mut älä pelkää turhaa. Ei tarvii pelätä. Kello lyö 2 ja taivas on musta. Sytytä lyhden mun kattoo. Se muistuttaa susta. Haluan olla yksin, kerätä paperia. En halua et esität mun kaveria. Koska mäkin sun ja lopulta sut peidää ihan noin vaan. Se kästelee mun lakanat sanalla tai jotain sut soimaa. Mä saatan olla itsekäs toi, haluun olla yksin.